40. Niin. Joku vitu vänkkäri on käynyt mut pesteen noin. 44. Kiitos, mä täytän 47 lokakuun päivä. Kiitos, mä oon nuorentunut. Aika lähellä käy. Aika läheltä lippas. Niin. Mut te ootte niin nuoria, että ootte nuorempi kuin mitä mun tytär olisi. Arvapas paljon mä täytän tänään. Tänään? Vuonna. Ei kun mä funtsin vaan kumpi on järkevämpää ottaa tästä näin. Se laittaa tähän vähän ja mä pidän tän niinku missä on vähemmän. No ota se. Ei, Ihan sama mun. arvaa se. No mun tytär syntyi 82. Sitä teet. Ai, se on Katoit, meitsi että se jää itse Ootko vähän samassa? Sä oot nuorempi. No ei kun siis tää päättyi mun vahingossa mun käsi tää toppari. Ei silleen Sä oot vähän. varmaan syntynyt 84. Että se jää itse karikolle. Ei tässä mitään karikolla jää mitään. Meni enemmän puihin kuin mun arvaus. Ai mikä? 7-9. Kuka? Älä vale. Minä. Joo. Ihan totta. No. Synti. Eli Oletko? 5 vuotta. Ihan tossa. Hei, ota, Kiitos hei, ota, kohtelijalle. Mä oon Ei voi- säilynyt nuorena. Ei otapa paita Ei pois. vois uskoa, ihan totta. Ota en paita usko. pois En oikein. mä nyt ala striippiä. Ei En- oikeesti en näytä, että ois kuinka uskonut. silleen niinku, ettei oo En mikään ihan ois junnu uskonut. kroppat oli ja Ei kun mä olin ihan No, varma. näkeehän se Joo. pölki. En ois uskonut. No hieno homma. Joo. Se on kun meikäläisen pötty. Kaljatynnyri. Ai 71. Silloin on Eikö se on hyvä, että on huumorit. huumoritiedä? Ei kun huumorista joo. Ei tässä tolla, eikö se ole aika Totta pakko? kai älä. Tulee tällainen nurkkaa tänne. Ei tässä mitään, ei tässä mitään, kun mä silleen... Sovittu, mikä sovittu, niin ei nyt alkaa. Mut ei ketään saa jättää pulaa hei. Ei kun mä Ei. sanoin, että ei karikulle mennä. Niin siis tiedätkö, kun tää on taas punaista nää sähkövehkeet, niin mä jätän ainakin joka toisen vähintään polttamatta just sen takia, että mä rakennan niitä. Mut filtterit sä kyllä laittaa. Mä laitan vähän filtteriä. No vittu, mä oon No ei alpikuinta sitä- siistuu, niin siinä oli mummo, joka keräsi niitä tyhjiä pulloja. Se hajotti yhden pullon. Joo, mut sitten tulee mullua silleen niinku, että ei minä mitään tästä maasta, et onko tää summaa niin, että mä mennä ottaa tietenkin, että on joku kaveri varmaan. Ai no sätkävehkeet. Joo, sähkövehkeä, sitten vittu jointtikamoja mä sain siltä ja Älkä. kahta puhelinta. No, sanotaan näin niinku, että ne hommat yhdessä vittu, kun me oltiin yhden tyypin kämpää ovella silleen, että se veti niinku, otti mun kamat kaikki systeemit messiin silleen niinku ja meitä oli muutama Janne ja mennä saman tien jupaa sen jäbän kanssa silleen niinku, että pare, että se homma etenee nimittäin. Silleen niinku, että se jäbä vittu veti muut silleen niinku... Missä päin? No, mitä missä päin? No vittu, tossa jossain Kallion nurkalla. Älä puhu! No vittu, jätkä oli 15-20 metriä autossa, mä kävelin sit kohti, jätän lähtee pois täysin. Sitten mä rupeen funtsiin kattoo laukusta, sillä olen polttaa paukkuja. Ei ookaan paukkuja. Ei oo paukkuja, ei. Sillä lähti, jätkälle lähti meitsi rotsi, pussi missä oli piri, hatsi. Ei Ja oo sit se jätkä oli käynyt mun kortilla hakemaan 50 pikaisesti lainaa, että Sillä saa haettu tavalla, piriin. joo, onko Ja kiva? sitten rupee niinku uhkaa vetää meitsiä dunkkuun. No ei se oikein. on Ai mun syy. sekin vielä. Joo, kato, kun Voi se ei jaksanut vittu. odottaa mun hoitamaan säätöä 10 minuuttia, Vittu, niin voi ne vaihtoi vittu. mestaa. Sitten ne meni kaikki hommat, tuli hirveet syyhkydiilit, jätkä rupee syyttää mua tälleen, mä en saanut mitään messit itse ja kaikkea tällaista näin niinku, että muu on Tänään sä oot ainakin vetänyt jo. No, mä joo tänään vetänyt, mutta vittu se ei oo vähän kyllä, ei siinä mitään vittu. Mut oikeesti vittu sellainen jäbä on. Hyvin lohduttava. Tänään on ainakin. Tiedätkö sä sun nimen? No oikeastaan sillä ei ole tällä hetkellä mitään väliä. Mä tiedän On mikä näköinen se kyllä. auto, mä saan sen nimen tässä hyvin pian selville. Ja näin edespäin, että homma nyt tehtiin Kato, mä oon 34 vuotta asunut autossa. Tiedätkö kyllä hommat oikein. Niin, se ei Tää on tommosta nimi tehdä. Tuommoista ei tehdä kenellekään. Ei. Ei siis se jäkkä, joka haluaa oikeesti ihan alkuun yrittää sen, mä haluan puhua sen kanssa, sitten ei tuu mitään. Mulla on silleen niinku kaverikkaan. Sitten katsotaan mitä se homma etenee siitä. Niin, mutta kato jos ei sit tuu mitään, sit täytyy hoitaa se Totta asia. kai sit tulee jotain. Niin, mutta eka mä yritän.
Okei. Niin, Ai no, se on niin. ihan kohteliasta. Niin, Fiksu. sit jos sieltä Ja päästä ei fiksuutta Joo, sit joo. jos sieltä päästä ei tuu niinku mitään Niin, niinku niin tällaista Niin, vastakaikua. joo, aivan oikein, joo. Niin silleen niinku, että mitä vittua, silleen niinku, että okei. No, mä lähden sinä ja sitten pois, siitä kun ei tuu hommasta mitään. Niin. Ja mä otan saatana jotain noita smäkkipää, idiootti, reikäpäitä, vittu. Niin. Kyllä ne menee sit sinne ovelle. Totta kai. Joo, silleen niinku mulle yksi hailee. Totta kai nyt menee. Sitten varsinkin kun mä sanon, niin, että jäbä on 50 velkaa, jos saat Joo, niin pitäkää ihan itse oikein. silleen, niin Niin. siinä vaiheessa nyt tulee sieltä ikkunasta ovista sisään No ihan kerralla. oikein. Noin se pitää toimia. Mekin annetaan oikein hyvä esimerkki. Asiallisesti. Oikein hyvä. Fjörtti. Niin tulee ihan niinku paskaa vastaan, niin okei. Ei oo sitten mun asia. No se on silloin sillä. Joku muu tulee hoitaa tän. Se on sillä selvä. Ei siinä On tarvitse tuolla näitä asioita. Näin se pitää toimia. Niin, me ollaan kyllä annettu mitä tuohon tehdään. Ei saatana suven munat. No mut kato, jos me ei olisi tehty tää, niin mitä olisi tapahtunut? No. Koko Tuolta vitu solmuja. kallio olisi räjähtänyt. Suurin piirtein. No ei vaan. Kuten me ainakin haettiin. Kyllä ne olisi hoidettu jo. Ei vittu tiedätkö muuten. Suomessa on aika vähän tapahtunut sille autojen räjäyttämisiä. No niin. No niin, no mä oon sen verran... Ei sä laitat oman kassi, kato vähän. Kun siellä oli, aikaa se, kun siellä vähän oli. käymään sitten vai? Tai eikö siellä pohjilla oli appelsiinimehu ilman viinaa silleen, nyt toi niinku tasapainottuu. Taso painettu. No kyllä se Älä nyt. Ei tästä, nyt se muka tulee. Ja mä kallistan, jos se on tuolla pohjalla ihan liru. Ai jaa. No, se hyppii sieltä itsestään, se haluu ulos. Vittu se. Se on äkkiä johonkin suuhun. Vittu se homo, joka feidos, sen kaa piti hakea vielä golfkamat ja kaikki vittu. Voi Golfkamat. Golfkamat. Siis Tää on golfbagi, missä on golfmailoja ja mulla on ihan vitusti palloja. niin, mutta Tuossa päässyt hutkiin. Niin. kumpaa? Pallo vasta aina. Vittu. Ai niin siinäkin. Siis vaikka kumpaakin. Kumpaanpä sut. Ai vittu. Molempia on. Molempia vaan. Ehkä. Tää riippuu Jos ei niinku, nyt. silleen niinku, että erikseen otetaan kyllä sieltä mavalkkaan, mitä saa käyttää ihmisten hutkimiseen. Mä en sillä driverilla anna kenenkään lyödä mitään ihmisiä. Ei. Onko se Joo, se semmonen menee iso? kyllä vähän rohaksi, jos Iso alkaa niinku... mötikkää, Mötikkää. kuitu vai hiilikuituvarsia nää. Ja Ai helmetti. se on driver. Se tän mittainen. Joo, ei siinä mitään. Ei se vaikka se on sun vittu tuo tolpan mittainen, mutta kun riippuu minkälainen siinä on se pää. Onko se semmonen, tiedätkö? Se on ontto sellainen vähän pisaran mallinen, missä se on tietynlainen lyöntipinta. Mä en tiedä noista golfeista mitään muuta kuin minigolfeja. Silloinkin mä lopetin, kun mä löin... Mä sain raivari tuossa Töölönlahdella. Tuolla oopperan vieressä, kun siinä oli se minigolfi. Ei se oo kyllä... Onks se ollut joskus? Oh. Minä löin siellä niin saatana lujaa perkele, niin se osui saatana, niin ohi kävelijän kiikareihin. Joo, no toi onneksi minigolfissa pystyy lyömään silleen, että vaikka lyöt kovaa. On vähän eri juttu. Se on yhtä kova se pallo. Niin, no me ollaan kerran vetää driverilla sellainen vaakalaakin järvenpintaa pitkin uimariin päähän. Ai jaa. Meni noin metrin päästä se takaraivo oi silleen sellainen laakalaaki. Tulee aika kovaa, kun golfpallo lyö hutkaseen. No totta. Niin Se on silleen. kova polku. Mut se oli vittu hyvä, kun se mun uimari oli, että vitsi sitten kattoo vähän mihin lätkit oltiin silleen niinku, nyt sieltä menee henki, huhhuhti. Viititte kattoo mihin lätkitte joo, sillä se on. tavalla. Mut sit kun menee johonkin vähän yleisimmille uimarannoille, niin tietysti se on misumagneetti ykkönen se homma. Mä en tiedä noista. Niin no, mä oon ainakin vaan ite huomannut sen, Onko että se golfannut sit enemmän kuin yhden kerran?